Opettajan antaman käsitekarttatehtävään liittyminen. Kirjaudu ensin Mindoma-palveluun, valitse valikko ja klikkaa Join an Assignment. Ja syötä opettajan antama koodi. Ja klikkaa Join. Ja näin pääset tekemään karttaa. Klikkaa Start Assignment, pääset tekemään tehtävää. Ja tehtyäsi tehtävän, klikkaa Mindoma-logoa. Ja valitse Submit, jos haluat lähettää tehtävän, Restart, jos haluat aloittaa alusta, tai Continue, jos haluat jatkaa. Muista aina klikata lopuksi Submit, niin lähetät tehtävän.